Terve. Satanut monta päivää putkea ja just nyt tuli aurinko tuolta pilvien takaa. Tässä on tässä lenkikin aikana välillä satanut ja välillä ei. Mutta ei se mitään, tekee tosi hyvää, kun sataa luonnolle ja itsekin pääsee niinku lepäämään tosta treenaamisesta ja kaikesta. Tuli äsken vähän tanssittua tuolla puiden seassa. Mä en tiedä, siinä on ehkä potentiaali, jos mä saan sitten editoitu jonkun. Mulla tuli joku inspis, mä en vaan ihan tiedä vielä mikä se on. Mä luulen, että toi vaatii vähän enemmän työtä. Kun ei niinku viitsis, mä oon niin laiska tekee kaikkea. Kaiken pitäisi olla niinku heti tosi hyviä tai jotain, mutta semmonen fiilis, että tossa on jotain muutakin. Ei kyllä yhtään tiedä vielä mitä. Mitä täällä on nättiä. Täällä on kiva juosta ja tollasta. Mä en nyt tiedä miten to juoksemisen kanssa tulee käymään, kun skeittaa aika paljon. Pitää aika lailla voimat jättää skeittaamiseen. Muuten niin kuin hajoaa vaan paikat. Juokseminenkin on polville tosi rankkaa. Mutta joo, mä voin ihan hyvin skeitata. Skedekoulu jäi nyt väliin, koska ollut sateiset säät ja ei uskaltanut lähteä sinne arvailemaan. Kato, jos olisi satanut, niin mä en olisi päässyt pois sieltä. Koska silloin ei olisi voinut ottaa maksua skedekoulusta. Ja valitettavasti matkustaminen maksaa. Ei me niin paljon kuitenkaan pyydetä sitten skedekoulusta, että sillä mitään niinku oikeasti mitään muuta saa kuin ne helvetti liput ja sen päivän ruuat. Että se on kyllä. Kun jengi valittaa, että sen pitäisi olla ilmasta. Sen kun valittaa, mutta kaikkea ei pysty tekemään. Ihan täysin ilmatteeksi, koska matkustaa, pitää päästä paikalle. Siinä on kaikkea. Kaiken näköistä. Mutta joo, kuitenkin kaikki mukaan skeittaa. Tuolla on tällaiset hippifestivaalit tuossa lähimetsässä. Ensimmäinen ihminen, joka siinä tuli, mä kysyin, että mitkä pippalot teillä täällä on? Niin se vastasi vaan, mitkä pippalot? Sitten seuraavaksi kysyi multa ohjeet kauppaa. Mulla oli live päällä silloin, se oli aika hauska. No, tuossa on S-Market. Onko siinä? Joo, tässä on hiekkatien päätyy ja vasemmalle, niin sit okay. Sä näet. Meet sä tyyli samaa matkaa? Ei, kun mä menen tonne toiseen suuntaan. Okei. Okay. Sano vielä uudestaan, eli tonne. Tossa toi hiekkatien. Itse asiassa joku soittaa livenä, nyt on niin paskan kuulut meininki. Tää on vähän raskasta, kun on valtaa ton metsä. Kuuluu himaa asti toi yskytys. Kiva kun alkoi paistaa aurinko. Mä sain tossa tehosekottimen ja pystyn nyt tekemään itse noita Rode ja hiilari juomiin. Laittanut kyllä ihan kaikkea niitä. Maanpähkinän voittaja, chiasiemeniä ja auringonkukasiemeniä ja maitorahkaa, banaania, hunajaa. On kyllä niinku sellaista höttöä. Ei mitään rajaa. Mulla on tänään saunapäivä. Tää on neljäs päivä täyslepoa.
tuntuu niinku oikein hyvältä. Silti on niinku vasen polvi vähän kipeä. Alkoi piippaa, mutta tuli snappia yhdeltä kaverilta. Toi on hyvä sovellus toi Snapchat. Olin sitäkin niin paljon vastaan, niin kuin olin vastaan TikTokiakin. Ajattelin, että ne on lasten sovelluksia. No onhan ne, mutta ne on myös aikuisten sovelluksia. Miten sitä nyt tekee itsestä yhtä isompaa, mitä on? Sitä paitsi kaikki aikuiset on ihan yhtä lapsia. Niin kuin tavallaan. Jäkkäämpi vaan. Tai no ei oo kaikkea, tietenkään nää vitu hirviöt, jotka on tukahduttanut sisäisen lapsen. Joo, kello on vartti vaan 6 ja toi lähikauppa menee 6 kiinni, niin tossa tuli joku mukava nuori herra auton kanssa. Kysyi, että haluaisitko kyydin kauppaan? No enhän mä oon kauppaan menossa. Oikein mukava tarjous kuitenkin. Oli sellainen oikein hymyileväinen ja iloinen tyyppi. Tuollaista aina tulee vähän parempi fiilis. Lähden himaan lämmittää lasanjeen ja siinä voi venytellä samalla. Eli lihashuoltoa tänäänkin. Tai mä ajattelen tälle, että sitten kun sä venyttelet lihakset auki ja sit syöt, että sun pääsee ne protskut ja muut setit sinne lihassääkeisiin paremmin. Ja silleen teoriassa ainakin. Se olisi niinku tehokkaampaa. Enhän mä tiedä, onko siitä niinku käytännössä mitään hyötyä, mutta mä tykkään ehkä tehdä silleen. Venyttelemään. Heitetään uuni tosta päälle. Kohta lasanjeet. Miten ne osuu edes sormet? No just osuu varpaisiin. Ui vittu. Venyttelyä ja syön. Niskat niin jumissa, ettei kerran veri pääse. Jumalauta, että on kipeät. Eikä vaan kipeät, vaan se, että katkee verenkäyttö. Ja lähtee sit uimaan. Sakku päästä loppumaan tästä huulista. Kerkes ole kyllä todella nälkää. Uhu. Tää vielä vähän jatka venyttelyä. Ehkä sitä voi mennä saunaan ilman merta. Ihan silleen. Tulee ihan hemmetisti vettä. En mä kyllä tonne mereen jaksa lähteä ihan väkisin, mutta uimaan. Et mä menen
Menen vaan saunaan ja mä oon vähän kaivannut sellaista, että pääsis katsoa Netflixistä tai jostain jotain. Ollut niin paljon kännykällä, niin vähän häiritsee. Niin sieltä on tullut Stranger Things 4. kausi. Tää on vaan tällainen. Toi kaadetaan tosta läpi ja toi ei pidä tota lämpimänä eikä mitään. Itse en oikein tykkää tästä keittimästä. Se on vittu, se ei oo vaan käytännön. Ja nyt niinku panostanut siihen, että mä heti kaikki aamupalajutskat tai päiväis tai iltapalajutskat, niin heti korjaa jäljet, niin ei pääs kerääntyä. Mä oon joskus ollut hyväkin niinku hoitaa kaiken. Tossa on ollut vähän nyt sellainen kausi, että se on ollut vitusti vaikeaa. Kiva olla tai taas päästä vähän siihen, että saa niinku pidetty kämpänkin suhteellisen puhtaas kunnossa. Eihän tää nyt varmaan millekään naiselle kelpais, mutta niinku on tää mulle ihan... Mulle kyllä kelpaa ihan hyvin. Joku tätä palloa. Miksei? Mulla on itse asiassa jäätelöäkin tuolla. Mutta ne on niitä tuutteja, niin ei sitä nyt tänne pitää. Kyllä nää nyt saattaa maistua väliin vähän erikoisen. Sijasiemeniä. Tätä viherjauhetta. Joo, ihan. Tässä on vittu kaikkea. Parhaat ravintoarvot. Niinku kaikki viherjuhet. Spiruliinat sun muut. Levät ja hyötyöt. Sitten. Joo, siinä alkaa olla. Tarvitsis jotain, mutta heitetään vähän vielä. Pitäisikö heittää spraittia sinne sekaan? No en heitä spraittia, mä oon laittanut kyllä. No. Nyt se on taas ihan tää tavana.
sokerista tai jotain. Sama se viheriä lähtee. En ole maistanut vielä. Maistetaan niin monessa, että tästä tulee. Ihan vitun hyvää taas. Mitenhän se tuli näin hyvää? Voisi jotenkin kuvitella, että maistuu tosiaan tosi hyvää. Kyllä. Taidakin juo tämän ensimmäisen tässä hiljalle. Siinä on vaan niin paljon tavaraa ja just tuli vedetty puokilla lasania. Sehän tässä on tarkoituskin tällä hetkellä syödä vähän yli. Että alkaisi voimaan taas paremmin. Itselle tuo syöminen niin hemmetin vaikeeta. Nyt joutuu taas vähän syömään enemmän. Eikä mä enää oikein luota tuohon mun iltavaakaan, tai mitähän toi nyt sanoo tälleen syöneenä ja juoneena. Ja kyllä se näyttää, että olisi paino nousussa. Tuon mukaan niinku paino nousee vaan. En mä tiedä, tai sitten mulla on niinku jotain muita probleemia, mistä mä en ole niin tietoinen. Joo. Tossa TikTokista yksi fani niin sanoi myyvänsä mulle pleikkari nelosen 50 €. Ihan vitun mahtavaa. Mä ostan sen ensi viikolla pois. Nytte Netflixiin ja Stranger Thingsin uutta kautta. Ja sit meitsi lähtee saunaan. Tunti 18. Ne on kasvanut isoksi. Noin lapset. Jeje. Joo, toi oli se kaljutyttö. Hitto, mä oon kaivannut tätä. Nyt on niinku chilliolo. Tässä nyt 40 min sä oot siikannut tätä. Tai puolisen tuntia. Nyt kello on 29. Saanut taukoa luurista. Se on se vitun feedin selaaminen ja tollanen. Se on ihan vitun innoittava vahinko. Semmonen dopamiinisyöttö toi sosiaalinen media. Vitun koukuttava. Kiva, että tuli uusi kausi tätä Stranger Thingsin ja jotain mitä kattoo. Ja tästä on nyt useampi kuukausi saanut tällaista fiilistä, josta sarja kattomisesta. Semmoinen. Täytyy ihan jääkylmä suuri. Vittu, että tuntuu hyvältä. Nyt vaan nauro ääneen sen jälkeen, kun siitä tulee hyvä olo sen jälkeen. Mun broidi on aina puhunut tosta. Mä en oo ikin mennyt, kun se oli vittu kamalaa. Ei vittu, että tuli hyvä olo. Tämä on noita parhaita juttuja, mitä luonnollisesti voi saada. Suosittelen kyllä kaikille jääkylmää suihkua. Nyt ei ole kännykkäständiä mukana, niin en pysty tässä videolla menemään, mutta suosittelen. Tää on hyvä lopettaa tää päivä. Se on moro.